Polkuhotelli on luontohotelli luontoa arvostaville ihmisille, yrityksille ja yhteisöille. Olemme Nuuksion kansallispuistossa keskellä koskematonta luontoa, mutta vain reilun puolen tunnin päästä Helsingistä. Hotellimme rannanpuoleiseen päätyyn juuri valmistuneet modernit 74-set suitit ovat parasta majoittumista, mitä Nuuksio voi matkaajalle tarjota. Hyvin varustelluista huoneistoista avautuu henkeä salpaava näkymä Kurilammen ylle ja isot ikkunat tuovat luonnon sisälle huoneesta. Voit nauttia aamukahvin upealla terassilla kuunnellen luonnon ääniä ja nauttien kiireettömyydestä. Tule kokemaan luonto perheen ja ystävien kanssa. Tai anna meidän järjestää yrityksellesi tehokas yritystapahtuma, mistä lähdet rentoutuneena kotiin.